Sanojen merkitys kommunikoinnissa on noin 7%. Eli näköjään sillä ei ole merkitys, mitä sanotaan, vaan miten se sanotaan. Eli kommunikoinnissa sillä, mitä sä sanot, niin on merkitys alle 10%. Äänen painolla, elekielellä ja pukeutumisella on paljon isompi merkitys kuin sanoilla. Ja puhutaan nyt pukeutumisesta. Eli aika paljon ihmiset, jotka ei sano mitään, pääsee hyvin pitkälle sillä, miltä ne näyttää. Ja mun mielestä se onkin häkellyttävää, että miehillä ei ole esimerkiksi muotiblogeja. Naisilla niitä on vaikka kuinka paljon. Samaten miesten lehdet on pelkästään tekniikan maailmaa pornoa tai no, kovaa rautaa. Kun taas naisille, niin kuin me naiset, Anna Kosmopolitan, niin siellä on myös pehmeitä arvoja. Mutta mä hokasin just sen, minkä takia pelimieskulttuuri on Suomessa pientä sun muuta. Siellä ei liiku rahaa. Miesten ihmissuhdetaidoissa ja sosiaalisessa kehittymisessä ei vaan liiku rahaa, kun tää naisten liikkuu. Ja se on ihan selkeää, minkä takia sitten niin sanotusti vastapuoli haluaa tehdä meidät vitsiksi, koska vastapuolella on rahaa ja se, mistä suomalainen pelimieskulttuurikin versoa, niin se uhkaa sitä rahaa.